virhe, Filppula ja Herranen aika, mitä Filppula tekee! Ja sinne menee! Levittävä tämän saman sanan, hän on ollut itse luottamasta uhkuva. Tässä ottamus on ottaa sen jälleen yö suoraan siihen sitten Teemun lapaan! Ja selän Teemulta ei onnistunut liian vaikeata paikalla, se joutuu ryhtyntä vetämään. Mutta virhe tulee jälleen siinä välttämään salivälin, että maalin eteen kiekko toimittaa Ville Peltonen. Voi herra jestas pettään! Täysin lukuinen hetki kuluttua, Koivu pelaa sinne itse maalin eteen. Työntää väkisin ja kiekko on maalista! Kiekko on maalista! Oi, oi, oi! Oi, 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 oi! Nyt ovat siellä Salaman kädet paikoillaan ja peli on 2-2! Ja muuten Jukka, haistat sinä paska. Tämä on kuitenkin niin ylivoimaisen vaarinen setti kolmikko ollut loistava katko Suomen alueella. Ja nopeasti palataan Riku Haalille kiekko. Sieltä spurittaa välin hengoiselta, mutta ja siellä!